Eli ihan perinteisen tappaan aloitetaan sillä, että katsotaan nopeasti viikkotehtävät ja sitten toi projektitehtäväanto. Se on siellä netissä nopassa saatavilla, mutta pari pointteria siihen liittyen noin niin kuin ylipäänsä. Sen lisäksi mä tänä aamuna laskin noita jäljellä olevia harjoitusryhmiä ja huomasin sellaisen jutun, että mä en ole luottanut huomioon sitä, että meillähän ei pääsiäisen takia ole viikolla 11 tätä tiistaipäivää ollenkaan, kun meillä on luento siirtynyt tiistaille ja maanantai on pyhä päivä, niin se vähän sotkee tätä ohjelmaa. Eli nyt me ollaan tässä. Mittarit, toisen harjoitustyöesittely ensi viikolla testausstrategiasta, pari kommenttia. Sitten on harjoitusryhmäohjausta sähköpostitse, eli laitan tehtäviä verkkoon, voin neuvoa vastaanottotunnilla muuten niiden kanssa, mutta koska meillä pääsiäinen sotkee aikataulu, niin meillä ei tätä tiistairyhmää ole. Meillä muistaakseni on juuri tämän tiistairyhmän aikaa luento. Ja sitten viimeisellä viikolla ei ole harjoituksia, koska en itse ole paikalla tai saatavilla tiistaina enkä keskiviikkona. Ja johtuen siitä, että meillä on vielä pari viikkoa aikaa ennen tuota projekti kakkosen palautusta, niin jatkan noita vastaanottotunteja sinne toukokuun alkuun asti, milloin se deadline on. Eli jos haluatte tulla kysymään jotain, niin ilmoittakaa sähköpostilla. Kysykää sähköpostilla, tulkaa vastaanottotunnille. Ilmoittakaa tosi etukäteen, että olette tulossa, koska muuten saattaa käydä niin, että minä en ole täällä paikan päällä. Okei, tämän viikon tehtävissä tutkitaan mittareita. Aika jännää. Se oli eilisen luennon aiheena. Eli kun tehtävissä puhutaan listasta mittareita tai erilaisista mittareista, sillä ensisijaisesti tarkoitetaan sitä eilisellä luennolla ollutta pitkää listaa asioita. Se ei tietenkään ole definiitti tai ainoa yhteenveto. Jos keksitte vaikka ihan projektia varten jotain omia juttuja tai keksitte jotain, mitä siitä puuttuu, niin laittakaa toki mukaan. Eli katsotaan nopeasti nämä tehtävät läpi, sen jälkeen puhutaan hetki tuosta varsinaisesta projektityöstä. Eli ensimmäisessä tehtävässä hommana on suunnitella erilaisia tapoja seurata ohjelmistoprojektia. Pieni projekti, alle 10 henkilöyritys. Minkälaisia mittareita tällaisen kannattaa ylipäänsä kerätä, jos he haluaa esitellä esimerkiksi asiakkaalle projektin etenemistä tai vaihtoehtoisesti, jos he tekee jollekin kustantajalle tai muulle hommaa. Ja heidän pitää pystyä perustelemaan se, että asiat menee eteenpäin. Mitkä vastaavasti on tällaiselle porukalle hyödyttömimpiä, tarpeettomimpia, mitkä on sellaisia, joihin ei kannata oikeastaan kiinnittää huomiota. Ja vaihtoehtoisesti, mitkä olisi sitten näiden vaivalloisimpien pienelle yrityksille tarpeettomimpien mittareiden hyödyllisiä projekteja. Eli periaatteessa vähän kahdesta näkökulmasta asia. Pienelle ohjelmistohankkeelle hyödyllisimmät mittarit ja siltä listalta turhimmat mittarit ja milloin niille NS-turhimmille mittareille voisi löytyä käyttöä tai missä tapauksissa niitä tarvitaan. Toisessa tehtävässä mennään tuohon aikaisemmin harjoituksessa käytettyyn X-Unittiin, Unit-test-moduuliin. Ja siellä oli X-Unitilla oli pitkä lista erilaisia näitä toimintoja ja niin erilaisia tapoja testata koodia, kerätä informaatiota. Niin mitkä mittarit on sellaisia, jotka on toteutettavissa, mitattavissa suoraan tästä X-Unitin testisetistä? Eli toisin sanoen, jos teette X-Unit-frameworkilla yksikkötestauksen moduuli, tuon automaatiomoduulin tai muun, niin mitä löydätte? Mitä mittareita saatte suoraan siitä? Palatkaa siihen tutoriaaliin esimerkiksi, mikä oli silloin viikolla 5, kun tästä puhuttiin, missä oli lista niistä erilaisista asioista, miten niitä funktioita ja toimintoja voi testata.
Ja tehtävässä 3 sama, mutta sille Bugsilla työkalulle, mikä mainittiin muun muassa tuolla luennolla, mistä on tuo esimerkki installaatio olemassa siellä verkkosivuilla. Eli minkälaista dataa, mitä näistä nyt luennolla olleista mittareista löytyy, Bugsillasta, mitä löytyy XUnitin avulla, ja onko niistä varsinaisesti mitään hyötyä, tai mitä niistä kannattaisi käyttää ohjelmistoprojektissa. Okei. No, tämän viikon tehtävistä ensimmäinen on se, mitä voi käyttää tässä toisessa projektissa, joka siis tällä kertaa suuntautuu testauksen suunnitteluun. Ekassa projektissa hommana oli tehdä ohjelmistotestausta, toisessa projektissa testausta suunnitellaan tai hallinnoidaan ja valmistellaan. Teillä on annettu yrityskeissi ja yritykselle projektikeissi, ja näiden tietojen pohjalta tarkoituksena on ryhmänä suunnitella testausstrategia ja päätestaussuunnitelma tälle projektille, jota se organisaatio on tekemässä. Elikkä mitä sen yrityksen kannattaisi dokumentoida tai mitä se kannattaisi organisoida toimintansa, ja sen nimenomaan se projektitapauksessa, mitä siinä projektissa pitäisi testata. Käytännössä työ arvioidaan siitä, että onko se järkevä idea, ja siitä, että onko se toteutettavissa oleva tai semmoinen kohtuullinen. En lähde nyt siitä liikkeelle, että mä haluaisin nähdä jonkun täysin turboformaalin testausprojektikokonaisuuden, missä on kaiken maailman ulkoisia auditointeja ja muuta. Vaan pointti nimenomaan on siinä, että sen suunnitelman pitää olla sellainen, joka olisi ihan oikeasti sen firman toteutettavissa. Käyttäkää esimerkkejä, ohjeita, muita. Käytännössä kaikkea, mitä tällä luennolla on sanottu. Esimerkkidokumentteja, dokumenttipohjia ja mitä luentokalvoista muualta nyt löytyy yleistä tietoa. Käytännössä projektissa opiskelijatiimin ajatuksena on, että te olette konsulttitiimi. Teille on tällainen firma kuin Lappeen Softa-liike tilannut suosituksen testausstrategiasta. Sen lisäksi heillä on tämmöinen Liimari-niminen projekti, joka on myynti- ja asiakasprojektitiedon työkalu. Se pitäisi saada pystyyn ja toimitettua asiakkaalle. Se sisältää sellaisia juttuja, joita ei ole ennen tehty. Elikkä tämän Liimari-projektin päätestaussuunnitelma ja Lappeen Softa-liikkeen yleinen testausstrategia. Ja siten, että se noudattaa hyviä ja yleisesti hyväksyttyjä testaukseen liittyviä käytäntöjä. Tai siis toisin sanoen, ei ole ihan perse edellä puuhun suunniteltu suunnitelma. Ajatuksena on se, että ohjeen avulla tämmöinen organisaatio, missä on 15 parikymmentä ihmistä, saa tehtyä testaushommat, laadunvarmennusjutut, verifioinnit, validoinnit, eli onko tuote tehty oikein, tehdäänkö oikeita tuotetta jutut, jotakuinkin järkevillä kustannuksilla ja pidettyä sen niin kuin laadun ja kaiken muun järkevällä tasolla. Sen lisäksi, että nämä kaksi isoa dokumenttia tehdään, eli testausstrategia, testaussuunnitelma, siihen on ajatuksena sitten liittää vielä pari muuta asiaa. Eli suositus niistä testausmenetelmistä, joita näissä projekteissa pitäisi käyttää, eli mitä alitestaussuunnitelmia teidän mielestä pitäisi kanssa määritellä. Suositus mittareista, joita pitäisi seurata tai kerätä tulevia asiakkaita, nykyistä asiakasta, yleistä projektimyyntiä varten. Suositus työkaluista, joita yrityksen kannattaisi käyttää, hankkia, opetella tai muuten, sekä lista niistä yleisistä vaatimuksista, joita tässä Liimarissa voisi käyttää hyväksymistestauksen ehtoina, eli mitkä voisi olla sellaisia asioita, joita teidän firma voisi hyväksyä tai tarjota asiakkaalle tämmöisiksi niin kuin
että nyt se tuote on valmis. Esimerkiksi vaikka sitä, että ei vakavia virheitä, kustannukset on jossain tietyssä summassa, aikaa on jäljellä tietyn verran, tunteja on tehty sen ja sen verran, mitä keksitte. Eli mitkä olisi järkevät, niin kuin järkevät yleiset hyväksymisehdot, työkalut, joilla testausta pitäisi tehdä, mittarit, joita pitäisi seurata, sekä minkälaisia testausmenetelmiä projektissa pitäisi käyttää. Sen lisäksi, että tälle nimenomaiselle liimarille päätestaussuunnitelma ja sitten Lappeen softaliikkeelle yleinen testausstrategia. Siinä on jonkun verran dokumentointia, mutta se ei ole loppujen lopuksi mahdottoman isokokoinen projekti. Keissikuvaus löytyy jo tällä hetkellä Nopasta. Lukekaa se sieltä. Sitä ei tässä varmaan yhdessä ääneen luettuna kannata ruveta nyt läpi käymään. Ja jos siinä on puutteita tai teette dokumentteja, niin siihen voi tällaisia hienoisia arvauksia, lisäyksiä tehdä sen pohjalta, mikä voisi olla järkevä käytäntö, miten se organisaatio toimisi. Jos ette ole varmoja tai luulette, että teette liian isoa muutosta, niin voitte myös sitten kysyä minulta, että onko tämmöinen muutos, tämmöinen täydennys ok. Kaikki ideat kelpaa, kunhan ne on perusteltuja ja järkeviä. Ja kuten SEMin kurssilla aikaisemmin, niin tästä projektista voi saada numeron korotuksen. Eli parhaalle kolmasosalle palautetuista töistä voidaan antaa arvosanaksi kiittäen hyväksytty, jolla saa flat rate -korotuksen mistä tahansa pisteistä tentissä. Eli loppuarvosana ykkönen muuttuu kakkoseksi, kolmonen, neloseksi, nelonen, vitoseksi, niin päin pois. Hylättyä tenttiä ei muuteta ykköseksi. Se on ainoa rajoitus. Viimeinen palautuspäivä on 4. toukokuuta. Eli jos en nyt väärin laskenut, niin se on viimeisen tai toisen tenttiviikon jälkeinen maanantai aamu kello 08:00. Eli käytännössä se viikko, kun täällä tämä kevätperiodi loppuu. Ja jos jostain syystä tulee hylättyä ja sitä pitää täydentää, niin jo ajallaan palautettua hylättyä työtä voi koittaa korjata kerran. Mutta jos alkuperäinen deadline on missattu, niin sen jälkeen sitä jatkoaikaa ei anneta. Selvä. Ja tässä vaiheessa on kello puoli, eli voidaan taas perinteiseen tapaan tasan jälkeen ruveta katsomaan noihin tämän viikon tehtäviin jotain guidelineja, että minkälaisia juttuja niihin nyt kannattaa ruveta miettimään. Voidaan vielä käydä läpi tuohon projekti kakkoseen liittyen jotain asioita, joita saattaa tulla ilmi, mutta laitetaan nyt nauhoitus pois. Päin. Eli kuten tavallisestikin en tarkkaa vastausta ruvennut tuohon kasaamaan, mutta keräilin jotain pointtereita, joiden pohjalta noihin tehtäviin nyt saa ylipäänsä jotain vastauksia. Ja kuten luennoilla sanoin jo eilen, niin ensimmäisessä tehtävässä ajatuksena nimenomaan on se, ja koska meillä on alle 10 henkeä siinä projektissa hommissa tai ylipäänsä, me luultavasti tehdään jotain pienempää juttua, niin meillä ei kannata käyttää aikaa sen datan keräämiseen tai luottaa sellaisiin mittareihin, jotka vaatii jotain hirvittävän tarkkoja etukäteissuunnitelmia ja vastaavaa. Tietysti jos me ollaan korkean kriittisyyden alalla, tehdään softaa ydinvoimalaan, niin sittenhän ne on olemassa. Mutta tuossa on jotain jaotteluja siitä, mitä siihen nyt voisi laittaa. Mitä
pitäisi olla jollekin asiakkaalle, maksavalle osapuolelle muulle näyttää tai omaa sisäistä seurantaa, työmääräarvio versus käytetyt tunnit, miten paljon on ulkoa tullut rahaa, miten moneen työtuntiin on tullut rahaa tai vaihtoehtoisesti minkä verran on itsellään vielä jäljellä. Sitten ylipäänsä aika versus raha. Siellä mainitsitkin, että jos projektista on puolet tehty ja 80% rahoista käytetty, niin siinä saattaa hiki ruveta nousemaan pintaan sen homman kanssa. No, joku suunnitelmahan on aina oltava olemassa, eli suunnilleen tiedettävä mitä tekee, eli valmiiden osien määrä versus se mitä on niin kuin suunnilleen tekemässä. Eli jos sä tiedät, että sulla on vaikkapa pelin tapauksessa, niin se mistä sanoin luennollakin storyboardi, missä sä osaat sanoa, että sulla on niin kuin 6 konseptia tai 6 kenttää tai 6 jotain juttua, niistä 4 toimii, 2 on tekemättä. Ja sitten tietysti, että niitä voi tiputtaa pois, jos meinaa aika ruveta loppumaan kesken. Integraatioasteen laitoin tuohon kanssa, eli sitä mukaan kun niitä moduuleja valmistuu, niin miten lähellä me ollaan sitä, että voidaan aloittaa sitten tekemään ihan täysmittaista järjestelmätestausta. Siihen liittyy myös se, että jos pitää viritellä jotain testipenkkiä kasaan, simulaattoria, emulaattoria, kokeiluympäristöä, niin senkin on jotain, mitä jonkun pitäisi rakentaa. Toimimattomia ominaisuuksien määrä. Asiakas kyllä kertoo, mitä se haluaa. Ja sulla on varmasti joku lista siitä, mitä sen pitäisi tehdä. Miten iso osa niistä toimii. Ja sitten tietysti ilmoitettujen, tunnettujen bugien määrä ja vakavuusaste. Luultavasti niitä bugeja, ongelmia, asiakkaan tekemiä ilmoituksia, muita kerätään jonnekin muuallekin kuin johonkin tupakka-aski takakanteen, joten niitä varmasti jossakin on lista. Sitä voi seurata, miten monta tällä viikolla löytyi, miten monta liiskattiin, miten monta niistä on showstoppereita, jos pitäisi asiakkaalle jotain saada eteenpäin. Vaikeita käyttää tai hankalia ottaa tällaisen mukaan. Kompleksisuusasteanalyysi, kaikki sen eri variaatiot. Se vaatii hirmu tarkan arkkitehtuurisuunnitelman, mikä monesti ei ole sellainen, mitä kannattaa alkuun ihan kauhean tarkkaan teksata, koska siihen jos tulee muutoksia, niin sitten kaikki menee nämä uusiksi. Tietysti jos sä teet jotain, missä pitää ensin hyväksyttää malli tai periaatteessa mallin taas se koko softa ja miten se vaikuttaa siihen lähiympäristöönsä ennen kuin sitä voi voida tekemään, niin totta kai sitä voi ehkä käyttää. Mutta nämä on sitten jotain sellaista sotilasteknologiajuttua, mikä ei ole kovin lähellä niin kuin arkipäivää. Saatavilla olevien resurssien saatavuus, tehokkuusmittarit, oli ne sitten noiden testipenkkien määrä, tekijöiden, testaajien määrä, testaajien tehokkuusmittarit, vastaavaa. Jos meillä ei ole kilpailtuja resursseja, me ei tarvita sellaisia mittareita, jotka näyttää koko ajan 0 tai 1 tai ihan mikä tahansa. Virheiden löytöaste, eli siis tehdään niitä mutantteja, otetaan niitä kiinni, pyöritetään tällaista. No, se on työläs käyttää, työläs tehdä, se ei oikein mistään työkalusta välttämättä ihan automaattisesti tipahda. Ja sitten jotain kattavuuslaskelmat, luottavuuslaskelmat on kanssa potentiaalisesti työläitä, jos me ei jouduta todistamaan asiakkaalle, että meillä on absoluuttisen 100-prosenttinen joku ehtokattavuus tai koodikattavuus tai vastaava, niin ei niitä kannata siinä tapauksessa välttämättä erikseen ruveta tekemäänkään. Tietysti joissain työkaluissa löytyy kivasti noista tracereista, muista löytyy kivasti sellaisia työkaluja, mitkä esimerkiksi highlighttaa lähdekoodista osia tai pätkiä, joita ei missään vaiheessa suoritettu. Mutta se on sitten, jos sulla sellainen työkalu sattuu olemaan, niin kiva sulle. Kakkostehtävä, no mitä mä nyt tuossa nopeasti listalta pari juttua poimin. Mitä unit test moduulin tai X-unitin näistä raporteista löytyy? No ainakin toteutuneet testit, pieleen menneet, suoritetut, tehdyt regressiotestit, kaikki tällainen tilastodata. Sen lisäksi tietysti virheiden jakautuminen,
yksikkötasollahan sä tiedät tasan tarkkaan, mikä sulla feilas, kun sä teet niitä testejä. Tietysti oliko se vika oikeasti siinä moduulissa, se ei ole varmaa. Mutta ja tämmöinen virheiden jakautuminen niiden viallisten paikkojen löytyminen. Kolmos tehtävä. Mitä löytyy? No, automaattisesti generoituu tietysti kaikki nämä tapausten määrät, määrään liittyvät mittarit, suunnitelman toteutumasta laskettavat, eli siellä oli roadmappia, toteutustasoa. Tällaista pystyi määrittelemään sinne projektityökaluun. Myös tehokkuutta mittaavia asioita, eli miten monta keissiä joku testaaja on klousannut, miten monta tikettiä on tullut, muuta tällaista. No, jos mietitään, mitä kakkosesta ja kolmosesta ei sitten, tai siis tuosta X-Unitista ja siitä projektihallintaympäristöstä ei löydy oikeastaan kummastakaan. Se ajatellaan nyt siis silleensä automaattisesti, mitä pitäisi kaivella. Niin, tämä testauksen tuottama voitto, virheiden määräanalyysit, eli nämä mutanttitestihässäkät. Niitähän kumpikaan ei hanskaa suoraan, ne on sovittavia asioita, analysoitavia asioita, jotka pitäisi tehdä erikseen. No, nämä luotettavuusarvioinnit, eli kaatumiset per vuosi tai vastaavaa, niitä ei pysty, tai niitä ei oikein suoraan pysty kummastakaan ottamaan. Virheiden lähteitä ei välttämättä löydy, siellä oli niitä jotain mittareita, missä puhuttiin, että onko kyse lähdekoodin tai moduulin tuottamasta virheestä tai vai ulkoisen järjestelmän tai käsitellyn aineiston tuottamasta virheestä tai onko tämä staattisesti löydetty virhe vai dynaamisesti löydetty virhe, tällaisia, eli siis käyttämällä vai arvioimalla löydettyjä juttuja, näitä ei automaattisesti sinne luokitella. Tokihan sinne voi laittaa kentän, että mikä se lähde on, mutta tällaiset mittarit ei automaattisesti toimi. No, tietysti sitten se, että kumpikaan näistä ei vaadi toimijakseen tarkkaa arkkitehtuuria, mallia, mitään työmääräarvioita, muita. Jos ei ole speksattua arkkitehtuuria, ei ole sen suuremmin tehty työmääräarvioita tai jaettu noita aikaa, että minkä verran työtunteja jonkun ominaisuuden toteuttamiseen tai palikan tai rekkulan kasaamiseen saa käyttää, niin ethän sä sitten pysty niistä mitään laskemaan, jos sulla ei ole vertailukohtaa olemassa. Mutta tollasia asioita. Haluaako joku kommentoida jotain, mikä jää nauhalle? Hyvä juttu. Siinä tapauksessa pistetään nauhoitus pois ja voidaan hetki vielä jutella ilman.